ehkä niin kuin ensimmäiset koulupäivät ja sitten se, että kun on saanut jonkun aapisen käteen ja sitten tavallaan tulee semmoinen ahaa-elämys oppimisesta. Ja siitä, että niin kuin, se, että oppiminen on niin kuin mahtavaa ja siistiä. Ja sitten niin kuin selaa, että no, että mä itse osaan näin, mutta kohta meillä tulee silleen päästään aakkosissa F:ään tai joku tämmöinen niin kuin semmoinen ahaa-elämys siitä, että koulussa on kivaa. Se ei välttämättä niin kuin säily ihan koko kouluuraa loppuun asti, että varmaan siinä toisen viikon kohdalla rupesi tökkimään. Mutta.